mun mielestä se menee näin vastaan. Aika perästi. Tipalta, niin sitä tarkoitan. Joo. Eihän lupiinisiemenet mitkään lennä eikä paukahtele. Paukahtelee ne ja nyt lentää siihen. Minä olen lukenut, että lupiini leviää sillä tavalla niin, että sen siemenet lentää hangilla tuulen mukana. Ei oo. Semmoista olen lukenut. Lupiinisiemenet on semmosia mustia kovia. Ja lupiinisiemenetkin on semmoisia, joita voisi käyttää vaikka eläinten ravintona. No niin, kyllä. Sillä tavalla leviää mihinkään. Joo, ja eikä se lupiinikaan mun mielestä leviä muuta kuin lähiympäristössä leviää.